No niin, huomenta kaikille ja tervetuloa CivilPointin webinaariin. Ja tänään aiheena meillä on Civil 3D ja InfraWorks 2022 versioiden uudet ominaisuudet. Tuossa webinaarin otsikossa saattaa olla harhaanjohtavasti lukea toi AutoCAD 2022 ominaisuudet, uudet ominaisuudet, mutta tosiaan se oli jo, pidettiin tuossa aiemmin se webinaari, niin tänään keskitytään tähän Civil 3D InfraWorks 2022 uudistuksiin. Ja lähdetään katsoa sitten tarkemmin näitä ohjelmia, ja sitten voitte toki esittää kysymyksiä tuon chatin kautta, ja mitä ei tässä keritä sitten käsittelemään, niin lähetetään toki vastaukset sitten myöhemmin. Myöhemmin sitten perässä, jos ei kaikkiin keritä tänään vastailemaan. Ja mun nimi tosiaan Simo Vänskä ja toimin ohjelmistoasiantuntijana CivilPointilla. Ja aloitetaan Civil 3D:n uusista ominaisuuksista, mitä on tullut tähän 2022 versioon. Eli siinä on toi suuri uudistus, toi tasauksien optimointityökalu. Katsotaan vähän sitten tarkemmin, mitä se käytännössä tekee. Sitten on tuommoiseen Connected Alignments geometrioihin tullut parannuksia. Ja sitten on tuommoinen uusi Project Explorer-työkalu, joka itse asiassa löytyy jo tuosta 2021 version päivityspaketista myös löytyy toi lisäosa. Lähdetään näitä katsoa sitten seuraavaksi, eli tasauksien optimointi. Näytän tuossa ihan ohjelmalla sitten, miten tämä käytännössä toimii, eli tällä tasauksen optimointityökalulla voidaan sitten automatisoida aikaa vievää suurien alueiden tasauksien suunnittelua. Eli siinä voidaan määrittää monia eri kohteita, joita hyödynnetään siinä tasauksessa, ja niille voidaan laittaa eri parametreja sitten, ja tuo ohjelma sitten etsii siihen optimaalisen ratkaisun. Ja tämä on tosiaan tämmöinen erillinen ohjelmisto, missä on toki suora linkki sitten Civilistä tänne ja takaisinpäin sitten. Ja siinä tosiaan voi luoda sitten useampiakin vaihtoehtoisia suunnitelmia tarvittaessa, ja sitten sen lopputuloksen saa sitten suoraan Civil 3D:hen siirrettyä. Ja tämä tasauksen optimointi tulee tuon AEC Collectionin mukana, eli siihen sisältyy sitten suoraan se käyttöoikeus tähän työkaluun. No sitten Project Explorer. Täällä voidaan tarkastella noita Civilin objekteja näppärästi siinä noissa erillisessä ikkunassa. Näytän myös tätä tuossa ohjelmassa myöhemmin. Eli siellä on tosi helppo löytää Civilin objektit ja siinä voi myös muokata niitä tietoja ja esikatsella. Eli hyvin näppärä työkalu ja tosiaan AEC Collectionin mukana myös tulee tämä lisäosa ja on myös tosiaan 2021.1 versiolle muistaakseni saatavilla myös tämä lisäosa käyttöön. Alun perinhan tämä oli kolmannen osapuolen sovellus tehty Civilin päälle, mutta sitten Autodesk havaitsi sen hyväksi ja sitten hankki sen myös itselleen. Se tulee myös tuossa suoraan sitten Autodeskin kautta sitten tuo työkalu. Ja sitten tuo Connected Alignments-parannuksia, niin siinä saa tuommoisia monimutkaisia risteyksiä ja eri tason liittymiä niin mallinnettua aiempaa tehokkaammin. Ja siinä on sitten tuommoiset dynaamiset gripit, eli tämmöiset tartuntakahvat, mistä sitten pystyy kätevästi muokkaamaan myös noita geometrioita. Jees, lähdetään sitten katsomaan InfraWorksin uudet ominaisuudet seuraavaksi. Eli 2022 versiossa voidaan tuommoisia monimutkaisia parametrisia siltapalkkeja mallintaa. Sitten on tuota Road Decorations -toiminto mukana, eli sillä saadaan noihin InfraWorksin niin sanottuihin Combined Roads -tyyppisiin teihin ja sitten Civil 3D:stä vietyihin väylämalleihin, niin näppärästi lisättyä tuommoisia objekteja
esimerkiksi valaisimia ja kaiteita niin edespäin. Ja sitten on tullut lisää noita kasvillisuusobjekteja sitten tuohon InfraWorksiin mukaan. Eli tuossa näkyy tuo parametriset siltapalkit, niin niissä pystyy sitten inventorissa tekemään tuommoisia parametrisia komponentteja, hyvinkin monimutkaisia, niin kuin tuossa kuvankaappaus inventor-työkalusten pystyy sitten tuomaan tänne InfraWorksiin nämä. Ja sitten tämä Road Decorations ja kasvillisuusobjektit, eli tosiaan helposti voidaan lisätä erilaisia kaiteita, valaisimia, periaatteessa mitä vaan 3D-objekteja meillä on käytössä kirjastossa, niin pystyy näppärästi lisäämään tämmöisen oman Decorations-tason tavallaan siihen päälle, eli ja näitä voi määrittää sitten eri paaluväleille tarkasti kirjoittaa, mille paaluväleille haluaa mitkäkin objektit sitten siihen tien varrelle. Ja tämä on hyvin nopea käyttää, vaihtaa eri objektien välillä, koska tämä ei vaadi tämän koko mallin, tiemallin päivitystä. Eli jos muutetaan vaan tämä decorations-kohde tästä, niin se vaihtaa vain nämä objektit ja tämä tie geometria, niin tämä säilyy ennallaan ja se ei tavallaan InfraWorks ei tarvitse rakentaa sitä mallia siinä uudelleen, eli se on hyvin nopeaa sitten testailla eri vaihtoehtoja. Ja sitten kasvillisuuskirjastoon on tehty erilaisia lisäyksiä, aika paljon tämmöisiä, tullut tämmöisiä ruoha-alueita, niittyalueita, millä voidaan mallintaa niitä vähän realistisemmin kuin aiemmin, ja sitten on esimerkiksi erilaisia pensasaitoja tuotu, eli saadaan pensasaidatkin mallinnettua aiempaa realistisemmin. Eli siinä noin InfraWorksin suurimmat uudistukset. Itse asiassa en InfraWorksia tämän enempää sitten tänään näytä, tuossa keskitytään tuohon Civil 3D-puoleen sitten tuossa demossa. No InfraWorksista vielä voisi mainita, että siinä on toi Autodesk Docs-integrointi mukana, eli me voidaan julkaista näitä InfraWorks-mallia sinne Autodesk Docs-pilvipalveluun ja sitten pystytään tavallaan keskeisesti toimimaan sinne pilveen jaetun mallin kanssa. Eli kaikki InfraWorks-käyttäjät pystyvät sitten käyttämään sitä pilveen jaettua mallia. Ja aiemminhan se vaati sen Autodesk BIM 360-lisenssi, mutta nyt tämä Autodesk Docs tulee sitten tuon AEC Collectionin mukana myös. Eli tavallaan sitten sen saa jo samalla siinä saman lisenssin kuuluu sekä InfraWorksit ja sitten se Autodesk Docs-pilvipalvelu, eli tavallaan pystytään sinne julkaisemaan sinne pilveen sitten jo niillä olemassa olevilla lisensseillä, ja InfraWorks varmaan suurimmalla osalla onkin käytössä nimenomaan sen collectionin kautta, sitä kautta saa sen näppärästi käyttöön, ja sitten on tullut vielä noihin tiemerkintöihin pieniä uudistuksia, eli aiemminhan InfraWorksissa oli, jos me laitettiin varjot näkyville siinä esitystavassa, niin myös nämä tiemerkinnät, niin näiden alle tuli varjo. Eli se buki on tuossa saatu korjattua ja sitten on tehty vähän parannuksia noihin, että saadaan vaihdettua sitten näille Component Road-tyylisille teille niin näppärästi noita tiemerkintöjä sitten vaihdettua erilaisiksi. Siinä on sulkuviivaa ja erilaisia katkoviivoja sitten automaattisesti mukana, mitä voidaan sitten vaihdella. Jees, siinä InfraWorksin tärkeimmät uudistukset. Katsotaan sitten seuraavaksi tätä Civil 3D-puolta, mitä sinne on tullut merkittäviä uudistuksia. Otetaan tuosta esimerkkitiedosto auki. Ja katsotaan ensimmäisenä sitä Grading Optimization-kohtaa. Elikkä tässä meillä on maastomallia ja sitten löytyy tämmöisiä kohteita, mitä sitten halutaan, mihin halutaan sitä tasausta sitten optimoida. Ja löytyy täältä Analyze-välilehdeltä nämä toiminnot, eli täällä on tämmöinen kuin Grading Objects-painike. Tuosta kun klikataan, niin tulee kaksi ikkunaa näkyville. Toolpaletin yksi välilehti ja sitten tämmöinen Grading Object-browser. Ja tästähän näitä voi kontrolloida sitten
mitä näytetään, eli tuosta saa sitten piiloon noita paneeleita. Ja tosiaan toimii niin, että meillä on jotain viivamaisia kohteita täällä, niin me voitaisiin täältä valita sitten, että tehdään niistä vaikka tämmöisiä vyöhykkeitä, tai sitten vaikka rakennukselle tasauksia. Voidaan tehdä erilaisia lampia tuolla Bond, tai altaita tuolla Bond-tyypillä. Periaatteessa tästä valitaan, minkälaisia alueita me halutaan siihen tasauksen optimointi ottaa mukaan, ja täällä sitten näkyy sitten ne valmiit alueet, eli tässä mulla on esimerkiksi jotain valmiita alueita ja tämmöisiä zoneja, vyöhykkeitä, ja näille voidaan antaa kaikille tämmöisiä rajoituksia, eli voidaan antaa nämä maksimikaltevuudet ja muutakin lisäasetuksia tähän, ja nämä voivat olla tosiaan erilaiset näiden vyöhykkeiden välillä, eli se voi tosiaan vaihdella, ja täällä sitten löytyy esimerkiksi toi altaat, niin tuossa on tuommoinen yksi allas määritelty tuohon, niin siinä on sitten annettu, voidaan antaa eri parametreja sitten, mitä siinä käytetään. Ja tuossa on vaikka toi building pad, niin siitä voi, esimerkiksi tuo rakennustavarille tehty tasaus, niin voidaan siitä muuttaa sen asetuksia. Jees, mutta sitten kun nämä on täällä määritelty, niin voidaan klikata tuota optimize-painiketta. Ja se käynnistää meille tämmöisen erillisen ohjelman. Siinä menee hetki, se latailee tuon meille. Eli se lataa sen mallin tuohon. Eli sama tieto, mikä meillä on täällä siviilin puolella näkynyt tässä Grading Optimizer tai Grading Optimization -työkalussa. Ja täältä itse asiassa löytyy nämä samat vyöhykkeet ja muut, mitä ollaan tuolla määritelty. Eli tästä voitaisiin niitä esikatsella sitten niitä tietoja tarvittaessa muuttaa parametreja. Eli ne löytyy täältä ihan samalla tavalla. Eli näitä hyödynnetään siinä optimoinnissa. Ja täältä sitten löytyy optimointiasetukset. Eli täällä on nämä iteration-kohta, eli miten tarkkaa ratkaisua me sitten halutaan. Tähän laitetaan demo, kun on kyseessä, niin vaikka 1000 tuohon, niin ei mene ihan koko päivää tuossa. Eli toki siinä kestää sitten pidempään, jos se on 50 000 kertaa, kun se käy sen läpi, mutta sekin näette sitten kyllä hyvin sen etenemisvauhdin täältä, missä se menee, ja sitten se voi lopettaa sitten se optimoinnin tarvittaessa. Ja sitten täällä on näitä tavoitteita, eli tähän yrittää, voidaan tavallaan tasapainottaa sitä leikkaus- ja täyttömassoja. Sitten on tuo Minimize Earthwork, pystytään tuossa minimoimaan sitä maansiirtoa. Ja sitten tuossa on tuommoinen Smooth Surface, eli pystytään tekemään vähän sulavammaksi sitä maastoa. Eli tässä pystyy vähän näitä tavoitteita sitten painottaa vähän eri tavalla, minkälaista ratkaisua sitten halutaan. Eli siinä pystyy aika hyvin sitten saamaan sellaista tulosta, mikä sitten, mitä tarvitaan just siihen tilanteeseen. Laitetaan tuosta nyt kiinni, meillä on 1000 laitettu tuohon, ja sitten laitetaan optimointi käyntiin. Eli se lähtee optimoimaan sitä hetken tuossa, käsittelee sitä aineistoa, ja kohta lähtee meillä käyntiin se itse analyysi. Ja huomataan tuossa, kun zoomataan lähelle, niin se rupeaa sitten etsimään sitä optimaalista ratkaisua. Ja me voidaan, tässä on tämmöinen painike, millä sitten voidaan seurata sitä edistymistä. Eli se lähenee tätä ykköstä sitten tämä tilanne. Eli se tutkii tätä tilannetta ja sitten näette tässä sen etenemisen. Tässä näkyy esimerkiksi tuo massatasapaino kulloinkin, tai mikä ratkaisu siinä on tällä hetkellä saatu, niin sen mukaisesti, eli se kehittyy tuossa koko ajan, ja sitten tuo teräsmuutes, eli tuo sulavuus, niin siitä näette myös tuommoisen graafin sitten, miten se kehittyy. Ja voi olla tilanteita sellaisia, että on vähän niin kuin ristiriitaisia parametreja noilla
alueilla, mitä tasataan, eli aina tämä ei välttämättä pysty, tai se ei ole käytännössä mahdollistakaan löytää sellaista ratkaisua, mikä täyttää kaikki ehdot. Eli siinä tapauksessa, jos sellaista ei ole mahdollista löytää, jos on näitä ristiriitaisia noita parametreja ja asetuksia laitettu alueelle, niin sitten se etsii kuitenkin parhaan mahdollisen ratkaisun, eli mahdollisimman lähellä sitten sitä haluttuja parametreja. Ja tuossa huomataan, että alkaa lähettyä tuota 1000 kohta. Eli kohta meillä alkaa olla se valmis. Ja tuossa huomaatte myös näkyy toi slideri sitten, tai toi etenemispalkki, missä sitten nähdään se tilanne. Jees, nyt meillä on lopputulos saavutettu. Voidaan sulkea tuo ikkuna. Ja voitaisiin tarkastella myös täällä tätä lopputulosta. Täällä löytyy tämmöinen visualization toolbar. Ja itse asiassa tässä pystyisi katsoa vaikka tuota cut fill näkymää, leikkuu täyttö näkymää. Tästä vaikka noin zoneet piiloon. Itse asiassa tuossa se ei jostain syystä nyt näytä. Näytön periaatteessa tuon pitäisi näyttää myös sitten ne täyttö ja leikkuualueet sitten eri värillä. Tuosta näkyy sitten on tuommoinen violation-näkymä, eli tässä näkyy sitten, jos kaikkia niitä ehtoja, mitä on asetettu ne alueelle, ei pysty täyttämään, niin se näyttää sitten eri koodeilla sitten, eri värikoodeilla noin tavallaan, mitkä ei mene sitten toteuta niitä kaikkia ehtoja, mutta niitä pystyy tuossa sitten säätämään. Ja sitten tuosta saa vaikka tuosta poiston, ja sitten tästä saa myös sitten ihan perusnäkymä, että millä tavalla sitten näytetään tuota itse mallia, millä väreillä on korkeuserot ja muut. Eli tässä näkyy tämä selite sitten noille väreille. Ja sitten saa kaltevuuden mukaan, eli sitä tummempi, mitä kaltevampi kohde, tuossa näkyy ne kaltevuusprosentit, ja sitten vielä toi aspect-näkymä, eli kaltevuuden suunta, tuossa näkyy toi kompassi sitten, mistä tuosta suunnista. Ja sitten tuossa saa vielä tuommoisen kolmionäkymän sitten tuohon mukaan. Periaatteessa noita voi sitten käyttää, tutkia sitä tulosta. Ja tässä on sitten Send Optimized Result, ne tuosta vaan klikataan. Ja sitten se menee tänne siviilin puolelle. Lisätään nyt tuosta vaan noi pisteet ja featurelineit pois, otan tuon surfasen tuohon ja tehdään vaikka tässä tapauksessa uusi. Uusi pinta, se optimoitu pinta nimellä Finish. Ja sitten se tekee tänne siviilin puolelle sitten sen pinnan, eli täältä löytyy sitten tämä optimoitu pinta. Ja voidaan vaikka valita se, ottaa hiiren oikea vaikka Object Viewer, niin voidaan nopeasti katsoa, että tässä on se optimoitu tulos sitten. Eli tämä on ihan tämmöinen Civil 3D-pintamalli sitten, mitä voi hyödyntää myöhemmin. Eli toimii nopeasti se linkitys, eli tästä vaan klikataan Optimize, saadaan lähetettyä tämä tieto Grading Optimizer, ja sitten sieltä Send-painikkeella saadaan tuotua se takaisin se lopputulos sitten. Jees, mutta se tuosta, miten toi toimii, toi optimointi. Katsotaan sitten vielä se Project Explorer, eli perinteisesti Civil 3D:ssä on käytössä tämä TwoSpace, ikkuna. Täältä löytetään Prospector -välilehti, mistä voidaan sitten näitä erilaisia Civil 3D-objekteja tutkia tarkemmin, luoda uusia, muokata asetuksia. Mutta tämä Project Explorer tuo semmoisen uuden tavan tarkastella niitä, eli tämä käynnistää tämmöisen erillisen ohjelman, ja tämän voisi laittaa tosiaan vaikka toiseen näyttöön, niin saadaan kätevästi sitten optimoitua se kuva-ala. Eli se on sitten toisessa näytössä, ja sitä voidaan sieltä sitten laittaa vaikka koko näytön kokoiseksi siellä ja hyödyntää sitten näitä, tarkastella siviilin tietoja tässä. Eli
Ja täältä löytyy siviilin poikkileikkauksia, siviilin väyliä, kaikki nuo siviilin objektit täältä. Tässä on tämmöinen esikatselu, sitten vaihtelee aina käytettävien tietojen mukaan, mitä sitten tuossa esikatselussa näytetään. Esimerkiksi löytyy näitä tielinjauksen esikatselua tuossa. Ja tässä on sitten näitä violetilla näkyviä kohteita. Nämä tarkoittaa sitä, että näitä pystyy myös sitten muokkaamaan tämän Project Explorerin kautta. Eli se aika paljon nopeuttaa sitä työskentelyä sitten. Voidaan täältä sitten vaihdella niitä tietoja. Ja tosiaan tässä esimerkiksi nämä tielinjaukset tuossa, niin saadaan vaikka eri paaluväleitä sitten noin tiedot näkyville. Ja tässä jos painaa vaikka kontrollia, niin huomataan, että tuolla tuossa vilkkuu toi valittu poikkileikkaus tai valittu paalulukema. Eli control-painikkeella voidaan sitten korostaa niitä tietoja myös tuosta suunnitelmasta. Sitten löytyy putkiverkkoja täältä. Löytyy tällaisia kaivoja. Kaivoja voitaisiin vaihtaa kaivojen ominaisuuksia täältä. Tai sitten voitaisiin klikata vaikka yhtä kaivoa hiiren oikealla, tai vaikka zoomtuu. Se etsii meillä suunnitelmasta sitten aina sen kyseisen kaivon sitten. Eli nopeuttaa sitä tiedonhallintaa hyvin paljon. Löydetään ne tiedot ja voidaan sitten muokata niitä tietoja. Täältä sitten löytyy toki erilaisia hiiren oikealla, kun klikataan, löytyy tämmöisiä raportointitoimintoja, tekee erilaisia dokumentteja sitten, missä on tietoja noista siviilin objekteista. Eli toi on ihan hyvä tapa sitten muokata näitä tietoja ja tehdä raportteja, löytää ne tuosta suunnitelmasta. Ja tämä tosiaan löytyy myös sitä 2021 version päivityspaketin mukana, sitten tulee tämä Project Explorer. Ja sitten jäi tuosta siviilistä, sillä oikeastaan siviilissä ei hirveänä muuta uutta tämän Project Explorerin ja sitten sen optimoinnin ja sitten niin Connected Alignmentien lisäksi on, mutta sitten on tuommoinen, AutoCADissahan on tuommoinen purge-komento, niin Civil 3Dssä on lisätty tuommoinen purge AEC-data-komento, eli sillä saa sitten tavallaan, jos on tarve noita siviilin objekteja, sellaisia objekteja, jotka ei näy siinä kuvassa, eli ne on tavallaan jotain turhia objekteja, niin pystytään sillä tavalla siivoamaan sitä kuvaa, eli täydentää sitä perinteistä purgea, millä voi sitten tarpeettomia tietoja kuvasta poistaa. Mut tosiaan tässä tärkeimmät uudistukset, ja kannattaa tosiaan perehtyä näihin Project Exploreriin ja sitten tuohon optimointiin, eli ne löytyy sitten, jos on tuo collection käytöstä, niin sitten voitte ladata nämä lisäosat tuohon siviiliin ja saatte ne samalla lisäksillä toimimaan. Että nämä nopeuttaa kyllä sitä sekä tasausta hyvin paljon ja sitten tätä tiedonhallintaa. Jees, kysymyksiä ei ole näköjään vielä tullut, mutta jos tulee, niin voitte ottaa myös ihan minun henkot yhteyttä, eli voitte laittaa mulle sähköpostiin simo.vanska@civilpoint.fi, niin toki kerrotaan sitten lisää näistä uusista ominaisuuksista. Jees. Laitan tuosta vielä tuon palautekyselyn nopeasti, otetaan tuosta toi linkki talteen, laitan tuon chatin kautta, niin voitte tuosta laittaa palautetta meidän webinaareista. Mutta kiitos osallistumisesta ja tosiaan ollaan yhteyksissä, jos kiinnostaa nämä uudet ominaisuukset, niin katsotaan niitä. Saatte toki tarkempaa tietoa sitten tarvittaessa. Jees, mutta kiitos kaikille osallistujille.